Moi, mun nimi on Hannu Niemelä. Me ollaan Mäntsälässä, Sahakylässä, Heinisuontien varrella. Mulla on täällä myynnissä tämmönen Uudenkarheen omakotitalo. Tää on 2010 käyttöön otettu. Tässä on 4 makuuhuonetta, keittiö, olohuone, pesuhuone, sauna. Erittäin laadukkaasti rakennettu maalämpö, vesikiertoinen lattialämmitys on koko talossa. Olohuoneessa on lisäksi takkavaraus varaavalle takalle. Mutta pitemmittä puheitta, niin mennään sisälle. Tervetuloa!